Noin. Nyt se on valmis ja mä lähden. Mut hei, tää on kuule liian jyrkkä. Eikä ole, se on ihan hyvä. Ei, mut kato tarkkaan. Mitä? Ei, se on ihan hyvä. Se on maailman hienoin luiska. Tässä pari astetta loiden tässä. Se tarkoittaa kyllä lisää metrivaneria ja uusi runko. Ei. Hei, odota tässä. Mihin sä nyt menet? Hei! Näin. Katso. Ylös. No, noin. Mikä ongelma? No joo, mutta sä et pääse sillä nimenomaan ylös. Tää on niin jyrkkä. Pääsinhän vaikka etupyörän ylhäällä. Kato nyt. Toi näyttää nyt vaaralta. Älä leiki nyt. Anna olla nyt. Oho. Käviks pahasti? Ei tässä mitään.